flussaa päällä, mutta pakko päästä ulos, kun oli olosuhteet niin herkulliset, ettei mitään rajaa. Luetaan kalasta. No niin, nyt otti sitten. Siinä. On hyvä ahve. Yes! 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 Nyt on komea. Nyt on komea. Tän takia me eletään. Mikä kala? No ihan varma, onko tää joku 42? Siinä on hienosti suu pielessä. Hieno kala. Hieno väritys. Aika vanha kala. Päästetään takas uima. On hieno, kun näin tumma vesi. Mennäisin haavissa ja miettiä, että onko se hävinnyt se. No niin, tuli tällä meidän Trigger Shadilla Sheetmört Deluxe. Kahdella reissulla jo hienoja kaloja tullut tällä. Katsotaan mitä päivä vielä tullessa. Aloitettiin vaan huonolla jalalla tämän suhteen. No eihän tää toimi. Tää ollaan aika lähellä tätä maata, kun 50 metriä tonne päin, niin tuuli kyllä ottaa tämän pikkuveneen mukaansa paljon nopeammin. Ei ollut nimilehteä. Joku päivä vielä on semmonen ahven, että sä luulet, että se on kivi, mutta se on 2 kilonen. Niin ne tässä näyttäisi olevan. Niin. Ahven. Pikkunen. Sieltä niin. Kyllä tää heittää oikein hyvin. Mä haluaisin vielä toisen Shimano Kelan. Se ei olisi yhtä nopea tää välitys. Mitä tos kivi? Mikä tää on? Onko siellä pikkuinen kala nyt? Oh, nyt on ahven. Joku kiveski ensin. No, onpa tumma väritys. Pienihän ton on.
Niin kun te näitte sen isomman kalan, niin kuin minkälainen väritys sillä oli. Onneksi ei tuule. Ja siellä! Mikä tää? Mikä tää? Näin tässä pikkukalaa, että siksi mä en halua tästä lähteä. Kyllä. En tiedä. Isoahan tähän on. Yes. Saman kokoinen. Ja siitä vaan nyt. Jos tää video antoi sulle lisäarvoa, niin tykkää videosta, laita kanava seurantaan. Meidän kotisivuilla löytyy vähän enemmän mietteitä siitä, kun kalastetaan ahventa tummassa vedessä. Ei mulla muuta. Kireitä kaikille, bye!